Leipäkoulusta moi. Trendit tulee ja trendit menee, mutta hyvä kuituinen leipä on aina muodissa. Tämä on äärimmäisen ruokaa, tämä on hyvä energianlähte, tässä löytyy B-vitamiineja. Tällaisella hyvällä ruisleivällä myös se kylläisyyden tunne tulee helposti täytettyä. Tällaista leipää nautittaessa kannattaa myöskin muistaa, että kuitu vähentää sydän- ja verisuonitautien riskiä. On se kuituinen leipä sitten vaaleeta tai tummaa, niin kannattaa muistaa, että tämä on terveellisen ruokavalion perusta.